hirveä hampappuna läskilloon testissä nyt tällaista. Eli Estrella Sourceream et Onion Hese Puhsit. Joo. Rapealla aidolla settarilla, skermasviilillä ja sipulilla mausettuja juustosuikeroita. Kuulostaa oikein hyvältä. Oi, kun nämähän tuoksuu hyvältä. Sieltä otetaan suikero kouraan. Tämä tulee mieleen oma... No tuota ei mitään. Hei no, maitetaan. No, oikein herkullisia. Hyvin juustoisia. Näyttää. Mukava suolaisuus ja... Ehkä sipulin makua saisi enemmän olla. Ei mennä oikein löytyä. Ja se vähän rokottaa pistettä. Ja settarijuusto on oikein herkullista. Ja täällä voi arvosanaksi heittää 4/5. Noin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hirveellistä, niin sitten pieni mangorangi. Tekipä se hypö. Noin. Hyvää päivää sinne kaikille ja muistakaa striimiyritys. Se on morjes.